Oikein paljon tervetuloa hei uuden videon pariin. Tänään me pelataan Brawl Starsia ja hieno päivä on edessä, nimittäin vihdosta viimein mä oon saanut raivattua tieni tänne level 30 tänne Brawl Passissa. Ja me saadaan auki täältä, oi mä klikkasinkin se jo, sieltä tulee Otis. Kromaattinen uusi rämäpää, joka on tosiaan tän kauden 13. Tämmönen ihan täysin uusi rämäpää. Ja tää on tuhoaja-klassi, okei. Tää on katutaiteilija, joka ottaa rennosti syvyyksissä meritähtikaverinsa. Mikä? Kili? Tää siellä se onkin, joo, mulla on toi mikki tossa edessä. Yhdessä he spreijaavat graffiteja ympäri Starparkia. Eli tää on spreijaava... mikäs tää muuten on? Tommonen kykloppikaveri, jolla on tommonen vesipyssy. Selvä, hei, tervetuloa mun rämäpääkokoelmiin vaan, Otis. Mä ajattelin vähän testailla sua tänään, että mihkä susta oikein on. Ihan ensiksi, ennen sitä, mä menen tänne Brawl Passiin, edellinen kausi, ja mä oon säästellyt täältä kuule Otista varten vähän näitä tehopisteitä, joten ole hyvä, Otis, sä pääset heti vähän paremmille leveleille. Siis kuunnelkaa tää, minkälaisen äänen Otis pitää, kun sä klikkaat sen auki. Mitä ihmettä? Ihan loistava. Tää on ihana, ihana kaveri. Mut joo, nyt on Otiksella 725 tehopistettä käytettävänä, niin päivitellään nyt sen verran, kun mulla rahat riittää tossa. Ja sitähän muuten riittää. Noin, saatiin se. Hei, tehotaso 7 ja saadaan tuota ensimmäinen varustekin auki, jos semmonen siis olisi. Mut hei, mahtavaa. Käydään kokeilemassa tätä. Ennen kuin kokeillaan tätä, niin luetaan vähän. Täällä on hyökkäys on mustetaidetta. Otis ruiskauttaa mustetta maaliaseellaan. Pitkä kantama. Tuhovoima ihan decent. Latausnopeus tavallinen. Supervoima on hiljainen merenpohja. Elikkä Otis heittää ton meritähtensä kilin, joka tarttuu ensimmäiseen osuman saavaan vastustajaan ja estää tätä hyökkäämästä vähän aikaan, joka meinaa 3 sekuntia. Ja okei, aika mielenkiintoinen. Tota pitää päästä testaamaan. Itse asiassa ennen kuin mennään ihan peleihin, niin laitetaan se tonne testausareenalle. No niin, eli joo, niin kuin tuossa sanottiinkin, niin pitkä on tähtäin. Ja sieltä tulee maalia. Okei, 3 maalipalloa. Onks ne aina samanvärisiä? Tää on ihan tämmönen random juttu. Taitaa tulla yksi tommonen tur... Ei, kun kyllä ne vaihtuu vähän. Vaihtuu ne vähän. Ja sit mulla on tää spessu ja hyvä kantama. Ja sieltä lähtee se meritähti. Ja se jää nyt tohon kiinni 3 sekunniksi, niin kuin näkyy, sit se katoo, ja toi ei voi hyökätä siinä aikana, joten esim. Selkkauksessa aika hyvä, tulee heti mieleen. Yksinpeliselkkauksessa ainakin, kun sit kun sulla on se finaalitaisto, niin ton lyöt siihen, niin saat 3 sekuntia vaan niinku hyökkiä sen kaverin kimppuun, kuka siinä ikinä sua vastas onkaan. Hei, ei se sen kummallisempi Otus ole, joten mennään kokeileen tonne johonkin, vaikka siihen selkkaukseen ekana. Suht nopsaa saa kyllä rikkikin nämä laatikot. Noni, en mä tohon viitti käyttää, kun sillä oli enää ihan muutama 100 helttiä. Eikö se vahingoita se meritähti? Sitä mä en itse huomannut kattoo. Kai se nyt vähän damakekin tekee. Okei, 3 enää jäljellä. Mä yritän siihen selkkaustilanteeseen säästellä tuon mun spessua, että mä pääsisin käyttämään sitä just niin kuin mä olin mietiskellyt ja pohdiskellut. Täällä tapahtuu, noni. Siellä on... noni. No, se loppui vähän liian aikaisin se matsi. Okei, katsotaan saadaanko me toi bull tuolta puskista vedettyä tänne. Joo, laitetaan siihen toi tähti. Nyt se ei vaan voi tehdä mitään. Ja me vaan saatiin rauhassa tappaa se. Kyllä on niinku todella hyvä toi spessu. Selkkaus ja peli loppukin jo siihen. Nää on tosiaan siis näin helppoja, koska täällä ei ole paljon droppyjä tällä mun rämäpäällä tällä Otiksella. Niin noin on botteja tai sit jotain ihan... en mä tiedä, huonoja pelaajia. Kokeillaan tätä kaikkien lempparipelimuodos, eli rähinä pallossa. En kyllä näe... itse asiassa, eikö tää voi... Estääköhän tää myös sen, että tekeekö joku maalia vai ei? Eli mä pystyisin periaatteessa estään noiden potkasemasta palloa, kun ne on tossa lähellä ja mulla on spessu käytettävissä. Mielenkiintoista. Mä yritän testata sitä, mutta en mä nyt oo... En mä voi sanoa varmaksi toimiiko se vai ei. Okei, mä nyt laitoin tohon ton spessun, no se meni ihan hukkaa. No, tehdään nyt maali sitten. Katsotaan kuinka hyvin Otis potkaisee palloa, no. Otis on aivan tommonen syöttelijä, tommonen tiimikaveri, eli syöttää aina ennemmin kuin tekee itse. Syöttäkää se ei mulle pallo. Syötä, syötä. Ja sinne pistetään peli poikki. En mä osaa sanoa rähinäpallosta kyllä nyt mitään erityistä.
ihan okosti helttiä. Ihan hyvä. Ihan hyvä rämäpää pelata rähinäpalloa, en mä muut voi sanoa. No kokeillaan painealuetta ihan huvin vuoksi, ei mitään erityistä syytä. Kai tätähänkin voi olla ihan hyvä, mutta ei tuu sillain mitään joistakin rämäpäistä, uusista rämäpäistä tulee heti sillä hitsi tammuten tosi hyvä tähän tiettyyn tarkoitukseen. Niin tästä ei tuu nyt ihan saman tien mitään semmoista. Niin kuin mä sanoin, että siinä selkkauksessa, tämmöisissä 1v1 tilanteissa, niin onhan tää ihan huippu, kun tää vaan voi hiljentää sen kaverinsa. Et ihan sama mikä pelimuoto, jos on 1v1, hei muuten, nyt mä keksinkin, toi tyrmäys, pakkohan sitä on kokeilla. Oho, heitin ohitetta. Kokeillaan jo tyrmäystä vielä. Okei, heitetään meritähti Boon suuhun, silloin olisi pessukin tulossa, mutta se ei voi tehdä mitään. Joo, tossa kohtaa on kyllä tosi kiva. Tosi kiva toi mun spessu, kun sä näet, että joku on heittämässä spessun ja sä oot silleen, oh, mitä nyt tehdään? Katsotaan, tää tulee täältä kans. Nyt uudestaan laitettiin se hiljaiseksi, mutta se kerkis heittää sen spessun tuolta kauempaa. Se oli fiksu kaveri. Mutta joo, tässä tulee selkeästi voitto meille ihan näillä näppäimillä. Keretäänkö me vielä tekemään? No ei keretty tehdä mitään. Joo, hei, mennään testaamaan sitä tyrmäystä vielä. Okei, tyrmäys. Mä toivon, että tulee tilanne, jossa mä oon 1v1 jonkunkaan tai ihan sama siis noilla vihollisilla on yksi jäljellä. Ja sit mä heitän sen tähden suuhun ja sit se vaan kattelee ihmeissä, että jaha, mitäs me nyt tässä voidaan tehdä? Mulla on tähti suussa, enkä mä voi ampua tai tehdä mitään. Mutta katsotaan. Noin, siihen tähti suuhun ja... Noi, eihän se mahtanut yhtään mitään. Koitetaan saada taas toistamiseen tähti suuhun noille. Kasipittisellä olisi tuolla vähän spessua tuloillaan. Täällä on joku kämppäämässä. Karli näyttäisi olevan tuolla. Noin, hyvä. Ja täällä on taas kasipittinen yksi. Laitetaan sille tähti suuhun. Nyt lagaa peli, mutta loppu kans. Saatiin sille tähti suuhun. Se ei voinut tehdä mitään. Me ryssittiin sinne ja se oli siinä. Joo, spessu on kyllä harvinaisen hyödyllinen, todella käytännöllinen. Otis, todella kiva rämäpää. Mulla aina käy silleen, kun uusi rämäpää tulee, niin siitä tulee myös mun lemppari. Ja melkeinpä käy taas silleen. Mä haluun nopeasti vielä katsoa, että mikä oli se hieno asuste täällä lopussa tolle Otikselle tällä kertaa. Sieltä tulee... Mikä sieltä tulee? Farao Otis! Oho! No odotellessa sitten. Tolle saa varmasti kivoja skinejä kyllä. Mut hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Kerro kommenteissa, mitä sä tykkäät Otiksesta. Mun mielestä tää on oikein kiva. Spessu varsinkin. Jätä tykkäys videolle, kanava tilaukseen. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi moi!